antaminen antaa elämään merkitystä ja parastaa, kun taas ottaminen ei välttämättä sitä tee. Jos lähtisit nyt HAMKiin opiskeleen, niin mitä opiskelisit? Mun velihän on siis tradenomi nimenomaan tietojen käsittelystä ja ICT:stä, niin mä nappaisin kyllä opettajan koulutuksen nyt, kun on ollut proffana tuolla Firenzessä ja tykkään opettamista. Aristoteles sanoi joskus, että ei ole mitään jalompaa ammattia kuin nuoren opettaminen. Opettaja. Miten presidenttinä voisit vaikuttaa opiskelijoiden asemaan yhteiskunnassa? Kerro joku konkreettinen teko. No ehkä enemmän just nyt, kun mä oon professori. Mutta mä luulen, että olemalla niin sanotusti läsnä, puhumalla opiskelusta, käymällä luennoimassa, ei sillä tavalla, että pönöttäisi puhujapöntöstä kukkakimpun takana paperisen puheen lukemassa, vaan ihan oikeasti keskustelemassa. Mähän on itse tällainen liberal arts -koulukunnan kasvatti ja tykkään siitä, eli että opiskellaan mahdollisimman laajasti alussa ennen kuin sitten ehkä erikoistutaan. Et mä halusin olla läsnä, koska mitään määrärahojahan presidentillä ei ole opiskelijoille tarjota. Jos olisit presidentti, niin miten edistäisit kansainvälistymistä ja sitä, että Suomi olisi houkutteleva maa opiskelijoille ja osaajille? Varmaan kiertämällä maailmaa ja tekemässä vienninedistysmatkoja opetus ja koulutus mielessä. Ja niitä on itse asiassa tullut vuosien varrella tehtyä, jos en ihan väärin muista, niin HAMKkin on näillä reissuilla ollut mukana. Eli varmaan, jos on tiettyä kielitaitoa ja ehkä jonkinnäköinen kapasiteetti pitchata suomalaista koulutusta ja sanoa, että hei, tulkaa Suomeen opiskelemaan, se on makea paikka. Niin se olisi se tapa. HAMKin tunnuslause on maailman parastajat. Kerro sä joku konkreettinen teko, miten juuri sinä parastat maailmaa. No on yleensä aika pieniä juttuja. Eli sä autat jotain toista ihmistä jossain vaikeassa tilanteessa. Mä uskon paljon tähän filosofiaan, jonka mä oon lukenut Adam Grantilta. Give and take. Eli antaminen antaa elämään merkitystä ja parastaa, kun taas ottaminen ei välttämättä sitä tee. Eli pienien tekojen kautta sä jeesaat jotain kaveria, niin se on parastamista. Millaisia neuvoja antaisit nuorelle, joka miettii, että miten vaikuttaa tulevaisuuteen ja maailman suuntaan? Ole oma itsesi. Siitä se lähtee. Ole utelias. Opi joka päivä jotain uutta. Älä ole kyyninen. Kuuntele, keskustele. Sitä kautta se vaikuttaminen tulee ja löydä se oma juttus. Ja sen oman jutun ei tarvitse olla mammonan kasvattaminen tai vauraus tai titteli tai yhteiskunnallinen asema. Että sä pystyt vaikuttamaan monella eri tapaa. Että sen ei tarvitse olla sitä isoa juttua. Mä sanoisin, presidentti on sillä kai jonkinnäköistä vaikutusvaltaa, mutta se ei ole se juttu. Vaikuttaa voi niin monella eri tapaa. Että mun neuvo on vaan se, että älä koskaan kyynisty ja pidä avoin mieli.